Moro, mä Tere Sammanlahti ja Tässä tulee muutama sananen koulukiusaamisesta tai pikemminkin kouluväkivallasta ja siitä, miten poliitikot ei ole kyenneet puuttumaan tähän ongelmaan vuosikymmenien saatossa ollenkaan riittävällä tasolla. Ja Tämä video on semmonen, minkä mä oon halunnut tehdä jo pitkään. En ole vaan saanut aikaiseksi, mutta nyt tämä Kaarinan piispan lähteen alakoulun uutinen, jossa alakoululaista on kuukausi tolkulla kiusattu ja pahoinpidelty tämä sai, sai, nyt, antoi semmoisen kimmokkeen, että tämä piti tehdä. Ja tää koko video tulee mieheltä, jota on aikoinaan kiusattu. Mua kohtaa on käytetty väkivaltaa, on lyöty, on tönitty, on uhkailtu. Ja totta kai mun nimi on Tere ja mulla oli Akne. silloin teini-iässä, joten laskekaa 1 plus 1. Aika helppo kohde. Mennään siihen vähän myöhemmin. Mä en ole mikään pyhäkoulupoika enkä mä semmoista koskaan väittänytkään, mutta väitän, että tämä on ollut enemmän ottavana osapuolena kuin, kuin antavana. Mutta äh, tämä Kaarinan case, niin tämä on aika tyypillinen kuukausi tolkulla jatkunutta kiusaamista ja väkivaltaa. On lyöty päätä seinään, on lyöty päätä lattia, on lyöty päätä aita, on tönitty, on kuristettu, pahoinpideltu uhkailtu ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja, näitä terroristeja tai terroristia niin ei meinata saada millään, millään kuria Näitä samantyyppisiä uutisia on tässä viime vuosina tullut paljon. 11-vuotias pahoinpideltiin pideltiin välitunnilla Vantaalla vuonna 2020. Samoin 14-vuotias poika hakattiin tajuttomaksi koulussa Vantaalla. Liperissä uhrin vammat vaati hoitoa. 2020 vuodelta. Ja pahimmillaan, mitä pitkäaikainen kiusaaminen ja kouluväkivalta voi aiheuttaa, niin on vinouttaa nuoren Ää, ajattelemaan, että hänellä on oikeusta, että hän voi tehdä tämmöisiä asioita. Jos ei saa riittävän kovia rangaistuksia, niin, niin ää, väkivallalla on tendenssi kasvaa. Ihmisellä on, ää, nuorella ihmisellä, joka on osaltaan myös harkintakyvytön, niin on tendenssi ajatella, että hänellä on oikeus tähän tai että hän voi jatkaa tätä niin pitkään, kunnes se rangaistus sitten tulee. Ja Koskelassa tämä ikävä kyllä johti siihen, että yksi kaveriporukasta tai kaveriporukasta murhattiin. Ja, ja, tätä asiaa on tässä viime vuosina aika paljon kauhisteltu. Mutta jokaisesta näistä ekaluokalla alkavasta kiusaamiskierteestä niin voi potentiaalisesti tulla tämmöinen koskela murha, ja siksi näihin on niin hemmetin tärkeää puuttua silloin, kun niihin vielä järkevästi voidaan puuttua. Lähtökohtaisesti vastuu on tietysti vanhemmilla. Kellekään muulle sitä ei lähtökohtaisesti voi Ulkostaa. Ja ja viime vuosina on, on opettajakunnasta kuulunut tämmöistä, tai ei ehkä viime vuosina, viimeisen vuosikymmenen aikana, satun tunteen paljon opettajia ja aika paljon kuuluu nurinaa siitä, että vanhemmat kokee olevansa niin etuoikeutettuja omaan vapaa-aikaansa, että heitä, heidän ei tarvitse kasvattaa omia vanhempiaan. Opettaja ajatellaan jotenkin viholliseksi, joka kun lähettää vilmaviestin, että taas on... Perheen pikku talttahammas perseily koulussa, niin, niin se on vaan jotain opettajan ilkeyttä ja, ja varmasti tulee ylilyöntejä. Minäkin olen kokenut aikanaan peruskouluaikana opettajien kohdalta ylilyöntejä, mutta suurimmassa osassa tapauksissa varmasti pedagogian ammattilaiset on kuitenkin oikealla asialla ja, ja, ja toivoisinkin, että vanhemmat menee vähän itsensä ja peilin eteen, jos sieltä koulusta alkaa kovin tulla semmoisia viestejä että et, tuota, talttahammas perseille ja sillä asialla on lähtökohtaisesti tehtävä nimenomaan kotona jotain, mutta toinen asia on tietysti opettajan auktoriteetti ja opettajien työkalut häirikköoppilaiden no vaikka sitten siihen kasvattamiseen. Muutama tai reilu viikko sitten tuli tuota uutinen, että opettaja oli tuomittu pahoinpitelystä, kun poisti 10-vuotiaan sarjahäirikön luokasta ja oppilaalle oli tullut mustelma siinä, mennessä ja, tuota siitä sitten tuli tuomio. Mut en, mä ymmärrän sen, että eihän, ei tietenkään opettajilla pidä olla oikeutta käyttää väkivaltaa lapsiin tai nuoriin, mutta kun härköinti on jatkuvaa, niin ei myöskään voida taata sitä, etteikö vastaan rimpuileva oppilas välttämättä saisi jonkinlaista mustelmaa esimerkiksi luokasta poistaessa. Ja nämä on sellaisia valtuuksia, jotka mun mielestä opettajille pitää palauttaa. Mä en hetkeäkään usko, että opettajakunta olisi niin sadistista, että he, he saadessaan vähän, vähän, näitä tuota voimankäyttöoikeuksia takaisin alkaisivat välittömästi käyttää niitä hirvittävästi väärin. Mä en itse asiassa usko siihen, siihen ollenkaan. Ylilyöntejä jälleen kerran voi joskus tulla, mutta jälleen kerran nyt täytyy miettiä, että, että ketä tässä ollaan auttamassa. Ollaanko auttamassa niitä 11-vuotiaita tai ekaluokkalaisia, jotka on saanut kärsiä kouluväkivallasta pitkään, heitä joiden opiskelu häiriintyy näiden sarjahäiriköjen takia vai onko se yksi mustelma todella niin iso hinta siitä rauhasta koulussa, että että tuota, sitä ei missään tapauksessa voi hyväksyä. Ja mä ymmärrän opettajakuntaa siinä. Mo monesti vanhemmat syyttää ja, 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 kaikki porukka syyttää. Tässä esimerkiksi tässä Kaarinan tapauksessa, niin aika moni puhuu, että no re rehtorille pitäisi antaa potkut. Eikä pitäisi. Mä, mä en, usko, että rehtori on sillä tavalla syyllinen. Hällä ei ole lain oikeuksia välttämättä puuttua tähän asiaan. Ja siellä se, siellä se lopulta on se ongelma. Ja lainsäätäjät onkin tehnyt jonkinlaisen taiteen lajin tästä käsien levittelystä. Esimerkiksi opetusministeri Lee Anderson tästä Vantaan kouluväkivaltatapauksesta niin sanoi sitten eduskunnassa että että olemme yhteiskuntana epäonnistuneet. No paskat olemme, tai tavallaan kyllä, mutta tavallaan ei. Li Andersson varmaankin tarkoitti sanoa, että hän on opetus- ja kulttuuri- tai opetusministerinä epäonnistunut. Aivan samalla tavalla on toki epäonnistunut kaikki muutkin opetusministerit tästä jonnekin hamaan ikuisuuteen taaksepäin asti. Mutta mut, mulle ei vaan mene läpi se, että herkistytään kyselytunnilla ja, ja sitten vollotetaan sitä, että ei voi pakottaa vaihtaan koulua, kiusaaja vaihtaan koulua, kun asiantuntijat ei kannata ja laki sanoo sitä ja laki sanoo tätä te olette siellä säätämässä niitä lakeja siellä eduskunnassa, ja siksi minäkin sinne toki, toki tuota, haluan, että mä tämmöisiä epäkohtia pääsen ä, omalla panoksellani korjaamaan, mutta tämmöinen käsien levittely ja voivottelu, niin ei auta yhtään tuon taivaallista. Ja onkin aika mun mielestä ottaa vähän kovemmat keinot käyttöön kuin se, että yritetään rahaa heittämällä paikata tämmöisiä ongelmia, jotka on lopulta kasvatuksellisia, eivätkä johdu esimerkiksi rahan puutteesta. Ei se äh, ammattikiusaaja tai, tai kouluhäirikkö, niin ei se siitä kummenen, vaikka sillä olisi kaksi kuraattoria siinä, siinä tuota puhuttelemassa, jos se ei sitä yhtäkään kuuntele. Sama homma, jos se ei kuuntele opettajaa, niin se on ihan sama on kuin siinä koulunkäyntiavustajan vieressä. Hyvin todennäköisesti. Koulunkäyntiavustajat on niitä oppilaita varten, jotka oikeasti tarvii koulunkäyntiavustajaa. Ja jotkut oppilat, jotka härköi, kiusaa, käyttää väkivaltaa muita kohtaan, niin tarvitsee aivan erilaisia keinoja. Sitä rahaa voitaisiin käyttää esimerkiksi tarkkailuluokkien palauttamiseen. Ja, ja tästä inkluusiohöpöttelystä äh, palautumiseen ja toipumiseen. Inkluusiolla on paikkansa niiden oppilaiden kohdalla jotka on jollain tavalla kykeneviä äh, omalta henkiseltä kapasiteetiltaan integroituun tämmöisiin niin sanottuihin normaaleihin luokkiin, mutta osa porukasta yksinkertaisesti kuuluu erityisopetukseen ja osa tarkkailuluokille. Erityisesti väkivaltaa käyttävät äh, tota, henkilöt. Ja mä haluan muistuttaa, että et, et koulukiusaaminen ja kouluväkivalta on sillä tavalla, se ei ole pelkästään näille uhreille vakava asia, vaan myös mahdollisesti tuleville uhreille. Me on saatu äh, vuosien saatossa... Aika monta esimerkkiä siitä, mitä pahimmillaan voi tapahtua, jos kiusaaminen jatkuu pitkän aikaa. Joku saattaa menettää henkensä, monesti se on kiusattu, tai joko oman käden kautta tai muuten, mutta se voi olla myös viattomat sivulliset. Myrmannin pommi-isku 1000 alussa, ei sitä voi sanoa, että se johtui kiusaamisesta, mutta, tekijä Petri Kert oli pitkä aikaan, tai häntä oli siis pitkään koulukiusattu. Aivan samalla tavalla Tuota, Jokelan äh, joukkomurhaaja joukkomurhaa ja Pekka Erik Auvinen pitkään koulukiusattu. Ja, ja toki tuota, Kauhajoen koulusurmaa ja myös Matti Saari pitkään koulukiusattu. Kaikki ei ole yksi yhteen, kaikki ei voi sanoa, että no just näistä syistä se tapahtui, mutta onhan nämä aika, se, aika, aika selkeä niin kuvio tässä on, että se olisi aivan täysin sattumaa. ja, ja mä en halua Mä en voi enkä mä halua oikeuttaa väkivaltaa ketään kohtaan. On tietysti aivan täysin väärin, että joku kuolee tämmöisessä kostonhimoisessa amok mutta tavallaan mä myös ymmärrän sitä siinä mielessä, että mä muistan, kun mua itse aikanaan kiusattiin ja, ja tuota, nimiteltiin paljon muuta. Mulla oli se hyvä puoli, että mulla oli aina kaveriporukka, jonka kanssa jonka kanssa ä, oli sillä tavalla turvassa. Mutta tuota, se, se nimittely ja, ja haukkuminen oli yksi asia, mutta oikeastaan se fyysinen kajoaminen, se oli ä, pahin, koska se vei semmoisen, miten mä sanoisin, semmoisen perusturvallisuuden tunteen. Sulla tulee semmoinen olo, että joku muu hallitsee sun elämää, jollain muulla on oikeus päättää sun puolesta yli sun oman tahdon, ja ä, se on Semmoinen, se on semmonen tunne, joka vuosien päästäkin saa semmoisen punahehkuisen raivon syttymään. Ja mä, mä ymmärrän siinä mielessä näitä, näitä koulusurmaajia esimerkiksi, että he halusivat purkaa omaa tuskaansa mahdollisesti tämmöisellä väkivallalla. Eikä sitä voi tietenkään hyväksyä missään tapauksessa, mutta täytyy ymmärtää mistä asiat johtuu, jotta niihin osataan suhtautua riittävällä vakavuudella. Kukaan ei varmasti halua, että näistä kaarinaalaisista tai vantaalaisista nuorista tulee uusia Pekka-Erik Aueisia tai, tai Matti Saaria. Ja, ja tota, en malta olla niin kuin alleviivaamatta sitä, että se, se olo on, on todella paha ja jotkut, et, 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 vuosi vuosikymmenien jälkeenkin. Mä koen tämmöisiä tunteita ja, ja mä muistan siihen aikaan, mä ihan oikeesti halusin vahingoittaa niitä ihmisiä. Tänä päivänä mä en ehkä välitä niiden ihmisten kohtaloista niin paljon, jotka mua aikanaan kiusasivat, mutta silloin mä oikeesti halusin, halusin satuttaa niitä. Ja, ja tuota, siihen nähen niin en voi myöskään kieltää, että 90-luku saattoi olla aika tiukka paikka. Peruskoululaisille joskus, varsinkin jos joutuu kiusatuksi, mutta, mutta yritän vaan sanoa tässä, mä en millään tavalla halua mitään väkivaltaa puoltaa, mutta, mutta olen nähnyt tilanteen, ja tai useammankin tilanteen, jossa, jossa kiusaaja ensimmäistä kertaa elämässään saa kunnolla turpaansa. Ja siinä luitaan maasta keräillessä, kun on veet silmissä ja, ja punainen, tuota, 11 tuossa nenä alla, niin, niin moni kiusaaja selvästi reflektoi omia elämänvalintoja. Ja kiistotta, voin sanoa, että se, se tunne on hyvä, kun sä näet sen ihmisen, joka on terrorisoinut, sua ja sun kavereita ja, ja muuta koulua, niin, niin ensimmäistä kertaa elämässä miettimässä, että onko hän tehnyt oikeita valintoja elämässä. Ja mä sanon edelleen, että vaikka en, väkivaltaa missään tapauksessa kannata, en halua enkä voi myöskään toivottavasti tulevan, tulevan luottamustoimeni puitteissa, niin, niin tota, itse puolustaminen tai itsensä puolustaminen on myös oikeutettua väkivaltaa vastaan. Haukku ei haavaa tee, mutta jos joku käy sun käsiksi, niin sulla on oikeus puolustautua. Tämän verran mä halusin sanoa ennen kuin tullaan siihen, miten näitä ongelmia lisää ratkaistaan. Totta kai opettajille täytyy saada auktoriteetti, vanhempien täytyy tunnistaa oma vastuunsa ja kasvatusvelvollisuutensa. Ja aivan, aivan tuota, selkeänä toimena niin on se, että yksinkertaisesti kiusaajat laitetaan toiseen kouluun. Mä oon esittänyt tämmöistä Three Strike Rule ja kolmen HUDin ö, sääntö, jossa ensimmäisestä HUDista on se sitten vakavaa kiusaamista tai väkivaltaa, pidetään normaalisti puhuttelu, ö, vanhemmat otetaan koululle ja, ja tehdään selväksi, että tämä ei yksinkertaisesti voi jatkua ja tällä on seurauksia. Toisesta kerrasta tulee määräaikana erottaminen koulusta ja vanhemmat saa itse keksiä, miten he, he tuota, vanhempansa oppivelvollisuuden tulevat täyttää. Ja kolmannesta kerrasta tämä väkivaltaa käyttävä henkilö tai kiusaaja lentää suoraan pihalle koulusta ja, ja tuota, saa etsiä itselleen uuden koulun. Se voi olla joku toinen koulu. Ja jos on. on jos on kiusaajia porukoita, niin nämä porukat hajotetaan ympäri lähikouluja, jotta he eivät enää pääse tämmöistä jengiä muodosta. Ja mä väitän, että tämä on keino, joka ratkaisi suurimman osan kouluväkivalta- ja koulukiusaamistapauksista. Tietysti on ä, nuoria lapsia, jotka ei pysty kontrolloimaan itsensä ja he kuuluvat nimenomaan sinne tarkkailuluokalle tai erityispedagogian piiriin, jotta heitäkin voidaan auttaa. Hehän eivät ole kategorisesti syyllisiä, vaan, vaan tuota, he on nuoria oikeustoimikelvottomia ihmisiä ja jotka eivät välttämättä pysty hallitsemaan itsensä. Mutta mut tämmöisillä keinoilla mä uskon, että et moni asia korjantus ja missään tapauksessa kiusatun velvollisuus ei ole väistää. Meillä pitäisi olla semmoinen stand your ground-ajattelu täällä Suomessa, että et, et jos joku yrittää uhkailla sua tai, tai väkivaltaa käyttää sua kohtaan, niin sulla on oikeus et, seistä paikallasi ja, ja tuota... E eikä sun tarvitse väistää. Tämä koskee myös koulukiusaamista ja kouluväkivaltaa, vaan nimenomaan kiusaaja lähtee ja kiusaajan vanhemmat kantaa sitten myöhemmin enemmän vastuuta oman lapsensa hyvinvoinnista. Mutta lyhyesti ja ytimekkäästi tässäpä tämä, tämä ongelma täytyy ehdottomasti saada ratkaistua ja siihen täytyy käyttää nyt kovempia keinoja, koska hyssyttelyä ja käsienlevittelyä levittelyä on katsottu vuosikymmeniä, eikä se ole johtanut semmoisiin tuloksiin, niin kuin me haluttaisiin kiusaamiselle ja, ja kouluväkivallalle pitää olla nolla toleranssia. Se, se me voidaan saavuttaa. Alkaen ens hallituskauesta. huhtikuussa on eduskuntavaalit, muistakaa äänestää viisaasti. Jos haluatte tukea mun vaalikassa, niin käykää teresammalahti.fi tai se katkaa tiedot tuosta alta. Mutta sen pidemmittä puhetta ensi kerralla lisää täältä tähän samoraan.